Pahus, en pääse läpi. Pian tiedät, miksi avasin noin pienen reijän. Mikä muka edes on teikäläistä madon mittaa pienempi? Anteeksi mitä? No kohta tiedät. Tämä kaveri hoitelee sinut. Lammas, matkaan! Ei voi olla. Nyt painetaan villasella. No mitä nyt? Oikeasti nyt minä tiesin tasan mitä yrität. Siksi ennakoin sen asettamalla ansan lampaallesi. Nyt se löytää takaisin luoksesi. Miten? Ei käy! Paskalammas! Pois! Käänny! Nyt kun todistetaan, että tuosta elukka mahtuu, on vastaiskun paikka. Lammas hyökkäykseen! Paskalammas! Oho, no pentele. Sehän onnistu. Saavellista. Vaan katoppa tää.